Mistä on lapsen elämä tehty? Vastaus on helppo. Lapsen elämä koostuu sirkuksesta, teatterista, musiikista ja askartelusta, jos tarkasteluun otetaan toukokuun 3. päivä, jolloin kulttuuri- ja leikitellen tapahtuma aukaisi ovensa rytmikorjaamolla. Lasten tapahtuma sai muotonsa usean toimijan yhteistyöllä. Etelä-Pohjanmaan kulttuurirahaston osastohan alussa otti yhteyttä, että hei, että me haluttaisiin järjestää myös lapsille vuosijuhla, että kun yleensä aikuisille järjestetään näin keväisin vuosijuhla. Ja kun meillä oli jo tämmöinen Rytmis Junior-tapahtumasarja, niin sitten päätettiin, että hei, yhdistetään nämä kaksi, ettei tehdä erillistä tähän keväälle SKR:n toimesta, koska sitten taas Rytmis Junior-tapahtumasarja on SKR-rahoittama, niin siinä saatiin monta kärpästä yhdellä iskulla. Lapsille leikkiminen on itsestäänselvyys, mutta aikuistuminen muuttaa meidän käsityksemme leikkimisestä. Suomen kulttuurirahaston käynnistämässä Koko Suomi leikkii-hankkeessa tilanne on tiedostettu ja sukupolvia yhdistävää toimintaa pyritään käynnistämään ympäri Suomen. Toiminnan eteenpäin viemisestä vastaavat alueelliset leikkilähetit ja hankkeen toteutuksesta vastaa Mannerheimin lastensuojeluliitto ja Suomen Punainen Risti. Tarkoituksena on myös laajentaa sitä leikin käsitystä. Eli leikkiä on mikä tahansa kiireetön yhdessäolo. Lapsille leikki tulee ihan luonnostaan. Hehän leikki on niin kuin koko ajan käynnissä. Mutta meille aikuisille se on ehkä vähän niin kuin hankalampaa sitten, että meillä pitää jotenkin määritellä hirveästi sitä leikkiä. Mutta jos me vaan heittäydytään ja annetaan mennä, niin se leikki voi olla mitä vaan. Esimerkiksi tässä tapahtumassakin nyt löytyy tuommoinen improsatu, mikä satu, jossa aikuiset heittäytyy siihen, mitä lapset heille kertoo, antaa sieltä sen aiheen. Tai selfiepaja. Sillä tavalla me aikuiset leikitellään esimerkiksi kännykällä ottamalla kuvia itsestämme. Me ei vaan niin kuin ehkä mielletä sitä leikiksi. Aikuista voisi verrata vanhaan sanontaan, jossa katsoja ei näe metsää puilta. Lapselle maailma on yksinkertaisempi ja aikuisuuden tuomat rajoitukset eivät pääse sotkemaan lapsen havaintoja maailmasta. Esiintyjille lapsiyleisö tarjoaakin mahdollisuuden tutkia maailmaa uusin silmin. Mun mielestä on aivan mahtava, kun on lapsiyleisö, että se on huomattavasti arvaamattomampi kuin aikuisyleisö. Aikuisyleisöstä kyllä tulee hulluja paikkoja, mutta lapsiyleisöstä tulee ihan päivän selviä asioita, mitä ei osaa ajatellakaan. Jos kysytään, että mihinkä lintu tästä lentää, kaikki maailman paikat on auki, niin ne sanotaan taivaalle. Niin siinä on oma haasteensa siitä tehdä, että tehdäänpä mielenkiintoinen sitä taivaalle lentämisestä. Lasten kasvattaminen tarjoaa aikuisille ilonhetkiä, mutta myös suuria haasteita. Lapsiperhe huomaakin usein olevansa vaikeiden valintojen edessä. Lapsiperheille on monesti kynnyskysymys se, että kaikki maksaa ja mennään ja tehdään, kun kuitenkin niin kuin lasten kulttuuri on sellainen, millä me kasvatetaan sitten niitä uusia kulttuurin kuluttajia. Eli kyllä mä koen sen tosi tärkeäksi, että on tällaisia tahoja Instassa, jotka tukee ensinnäkin sitä lastenkulttuuria ja sitten, että lapset pääsee myös kokemaan ja myös itse tuottamaan ja tekemään sitä kulttuuria sitten. Täällähän sä näet ihmisiä ja pääset tutustumaan ja ehkä jopa löydät, ainakin itse ajattelen, että ehkä jotkut lapset löytää täältä jo itsellensä uuden harrastuksen, että siksi ollaan yritetty saada mahdollisimman monipuolisesti kulttuuri esille ja jos ei harrastusta, niin ehkä ammatin tai en tiedä. Ilmaistapahtumat koetaan lapsiperheiden kannalta hyvin tärkeiksi. Tarjontaa on kuitenkin niukasti, vaikka tilausta vastaavanlaisille tapahtumille olisi. Näitä ei ole turhan paljon täällä niin kuin Etelä-Pohjanmaalla tai muutenkaan Oulua. Niin jos aletaan vertaamaan esimerkiksi tuonne Tampereen ja Helsingin suuntaan, niin kyllähän siellä on paljon enemmän. Täälläkin päin saisi olla enemmän. Eli lisää täytyisi olla tarjontaa? Ehdottomasti pitäisi olla, joo. Tämmöiset on oikein hyvin, ainakin meillä on hyväksi havaittu. Kyllä lapset tykkää. Leikkivän lapsen vastakohta, eli jäykkä aikuinen, on toivottavasti katoava luonnonvara. Järjestäjille vastaus oli ainakin selvä, kun heiltä tiedusteltiin, haluaisivatko he olla lapsia yhden päivän ajan. No todellakin, kello 13 alkaa ja ihan 4 asti kyllä juoksisi joka paikkaan. Sirkustelu olisi mun suosikki ihan selkeästi. Mä oon odottanut, että koska se rantautuu tänne Seinäjoellekin tuo sirkustelu kunnolla ja nyt se on täällä sitten tullakseen. Kyllä se on mun suosikki.